Buonanotte. Oikein hyvää iltaa. Tänään suuri muotispesiaali. Vieraana Heidi Selin, joka on suunnittellut vaatteita muun muassa sellaiselle pikkustaroille kuin Mariah Carey ja Paris Hilton. Sen lisäksi Mert Otsamo, lupaava nuori suomalainen huippusuunnittelija. Tervetuloa mukaan huippushowhun. All right! Hyvää iltaa. Tänään hieno muotispesiaali luvassa. Mitä sä teet? Kato lätkää. Etkö säkään usko tää ohjelmaa? No mut kato lätkää, jos tulee samaan aikaan. Siis tän ohjelman omatkin jäsenet kattoo lätkää kesken tän ohjelman. Siis meillä on hieno ohjelma tänään luvassa, oikeesti täysin muuta kuin lätkää. Me puhutaan tänään muodista. Siis tää Heidi Selin on siis suunnitellut vaatteita muun muassa semmoselle, että kuuntelet sä mua? Kuuntelet sä mua oikeesti? No mä keskityn nyt tähän. Oikeesti, paina nyt kiinni se telkkari. Mä keskityn nyt tähän. Siis Heidi Selin on suunnitellut, sä tiedät kuitenkin semmoisia staroja kuin Mariah Carey. No kyllä tiedän. Paris Hilton. Tiedän. Kyllä. Ja meidän Otsamon koru nähtiin muun muassa Adam Lambertin päällä. Joo, nää on kovin staroja. Kyllä. Siis mun kaltaiselle juntille tää on kiinnostavaa. Sun kaltaiselle apinalle myös kiinnostavaa. Anteeksi. Olipa rasistinen. Anteeksi. Tää oli tosi, se on tosi kiva tyyppi. Niin ja säkin. Siis maailmassa on oikeasti paljon ihmisiä, joita ei kiinnosta lätkää. Naiset, monet naiset. Okei, ne naiset, joita lätkä kiinnostaa, ne on todella pelottavia. Oletko törmännyt tämmöisiin naispuolislätkäfaneihin? No, ne on fanaattisia, mutta se on toisaalta hienoa, että ollaan jonkun asian puolesta. On se nyt sit pukeutuminen, muoti tai lätkä, se on ihan upeeta. No, miten niin se on mukaan hienoa? Onko susta hienoa, jos joku on niin kuin natsien puolesta, kun on vain jonkun asian puolesta? Joku intohimo, jos on ihmisellä. Totta kai tässä on niin pieniä sävyeroja sitten, että mikä se on. Niin. Mutta sitten mun täytyy sanoa, että mä oon aika paljon ollut näitä lätkäiltoja vetämässä ja näidenkin kisojen myötä vedän, mutta aika harvoin mä oon nähnyt homomiehiä lätkäkatsomassa. Mm. Et ehkä meidän katsojapotentiaali tänään on nyt homomiehissä. Niin ja sitten niissä naisissa, joita ei lätkä kiinnosta. Ja sitten on paljon esimerkiksi sellaisia, missä joku fiksut ihmiset, joita ei lätkä kiinnosta. No niin. Esimerkiksi lukee kirjoja tai katsoo jalkapalloa. Jalkapallohan on paljon älykkäämpää kuin jääkiekko. No ei, no niin. Onhan se semmoista hienoa, se on niinku älylaji, strategialaji, eikä vaan semmoista. Mennään finnitselässä jossain. Finnitselä. Suljetaan kirjakannet ja keskitytään tähän. Lätkän pelaajat käyttää hormoneita. Sen takia niillä on finnitselässä. Hei, mutta yksi juttu vielä tästä lippugeitistä. Tiedätte lippugeitin? Siis tän, että jääkiekko MM-kisojen liput maksoi niin hemmetin paljon. Mitä ne maksoi? Niin 2000 markkaa. 150 oli vissiin halvimmillaan. Kunnes tuli nyt sitten tää perhepaketti. Niinpä. Mutta siis kyllähän lippugeitin suurin voittaja on löytynyt. Ja totta kai se on potkupallo- ja grafittiministeri Paavo Arhinmäki. Annetaan hänelle isot aplodit. Se on totta, siis hänhän saa kerättyä nyt kaikki irtopisteet tästä hommasta. Se on hienoa, kun muut ministerit joutuu tekemään säästöjä ja nostaa veroja, niin sitten potkupalloministeri voi valistaa, että I have a dream, halvemmat liput kaikille, lätkäämme kisoihin. Ja sen jälkeen, kun kävelee itse sinne vippikatsomaan, niin katselee vähän ympärille, että ei kai kukaan vaan näe, että mäkin olen. Se on hienoa luvata, kun ei tarvitse omista rahoista pistää, niin vaikka mitä. Mutta nyt on joku, tämä edelleen vähän velloo tämä Arhinmäen ja Kummolan kiista. Siis Kummolan ja Arhinmäen kiisto on saanut mitä erikoisimpia piirteitä. Aluksi Kummola kommentoi Arto Nybergissä, että häntä ei ole paljon kiinnostaa nämä Arhinmäen Facebook-höpinät. Sitten Arhinmäki kommentoi eilen A-studiossa, että Kummola on väärässä, ähäkutti. Mutta hei, tässä on viimeisimmästä kiistasta kuvamateriaalia, jossa siis Kummola ja Arhinmäki taistelee siitä, että kumpi tässä onkaan oikeassa. Me ollaan saatu tätä käsimme. Se on hyvin kiusallista kuvamateriaalia. Kato, siinä on nyt Kalella tutti. Arhinmäki vetää itselleen. Mene sinä poika vaan sinä Facebookiin. Facebookiin, no niin. Nyt Kummola ottaa takas. Minä olin oikeassa. Ei, kunhan ilmaiset liput kaikille. Facebook on hyvä media. Jääkiekko sosialismia. Sosialisoidaan jääkiekko. Kuule poika. Kyllä se on parempi, että siellä ei niitä köyhiä perkele vessajonossa ja olutkin maksaa 15 euroa tuoppi. No tällaista tämä on ollut, mutta toivotaan, että lippugate nyt rauhoittuu ja voidaan keskittyä peliin. Koska lätkäämme kisojahan vielä puolitoista viikkoa jäljellä ja Suome menee ihan hyvin ja kaikki on hyvin. Mm. Siis paljon puhutaan sukupuolikiintiöistä. Tiedätte sen, että pörssiyritysten hallituksiin nyt ministeritkin on vaatinut jonkin sorttisia kiintiöitä. Mutta on muutamia asioita, joissa miehet pitää todella ykkössijaa. Siis väkivaltarikokset, niistä on niin melkein kaikki on miesten tekemiä, yli 90%. Lapsin sekaantuminen, semmoinen ikävä asia.
varmasti eläintensuojelurikokset. Miehet on vaan pahempia. Mutta meiltä löytyy yksi ihminen, joka tasoittaa näitä kiintiöitä onneksi. Siis yksi ihminen, nimittäin Anneli Au. Annetaan hänelle pienet aplodit. Onko tämä mauton? Ei sille. Ei aplodeerata. Mutta siis Anneli Auriahan alun perin epäiltiin murhasta. Kaikkein häntä epäiltiin siis maailman ehkä järkyttämistä kauheammasta asiasta, eli lapsiin sekaantumisesta ja tämän kuvamateriaalin levittämisestä ja hallussapidosta, mikä on vastenmielistä. Eläinsuojelurikoksista, mikä ei olekaan niin vastenmielistä, jotenkin undulaattien rääkkääminen. Ja nyt tuli tänään uutinen, että tämäkään ei riittänyt. Nimittäin Anneli Auria epäillään myös syyttäjän mukaan saatanan palvonnasta. Tämä pitää täysin paikkansa. Siis tilannehan on itse asiassa se, että hänen epäiltiin tappaneen miehensä vuonna 2006. No sitten syytteestä on vapautettu, mutta nyt on löydetty molemmista olkapäistä viitteitä saatanan palvonnasta. Siis tämä on hienoa. Käsittääkseni ainoa rikos, se pahin rikos, mitä Anneli Auer ei vielä ole tehnyt, on se, että hän ei ole määrännyt ja vastannut MM-kisalippujen hinnoittelusta. Vai onko? Mutta veikö Anneli Auer silti jääkiekon maksukanaville? Mä uskon, että Anneli Auer ainakin vähintäänkin vei Antero Mertarannan pois noista Yleltä. Tiesitkö, että Anneli Auer on myös nainen, joka toi soittolistat radioon? Toiko? Toi. Oliko Anneli Auer vastuussa myös Ilkka Kanervan syntymäpäivien rahoituksesta? Kyllä. Okei. Okay. Pääasiat, että Anneli Auer ei kuitenkaan Nalle Wahlroos. Et jotain pahaa niin kuin hän on kuitenkin jättänyt tekemättä. Meillä on supermuotispesiaali tämmöisessä vähän niinku saatanan palvonta hengessä tänään. No ei. No vaatte tähän. No Mertin vaatteet vähän viittaa siihen. Hän on Suomen kovimpia ja lupavimpia muotisuunnittelijoita. Sen lisäksi vieraana on Heidi Seli, joka on suunnitellut vaatteita Hollywoodin huipputähdelle. Nähdään kohta. Hienosti välkkyy toi. Tervetuloa takaisin Tuomas Semposen Talk Show'n pariin ja meillä on ihastuttava muotispesiaali tänään. Heidi Selin, sä lähit tuossa 10 vuotta sitten Losiin. No kun 14 vuotta, niin. Joo. 90-luvun lopulla. Joo. Ja yhtäkkiä sun vaatteet onkin sitten Maria Kerillä ja Paris Hiltonilla ja muilla. Miten siinä välissä voi tapahtua, että pääsee sinne? Eihän sä tuntenut ketään sieltä etukäteen? En mä tuntenut sieltä ketään. Ujosta suomalaisesta, tai enemmän niin ujo ollut, mutta siis suomalaisesta tuli semmoinen niin kuin avoin ja puhelias ja sitten piti hirveästi saada kontakteja ja tutustua ihmisiin. Sitä kautta mä niin kuin sain ne vaatteet sit sinne julkiksille, mutta en mä tiedä mitä, siinä voi sanoa, että oli onnea matkassa. Niin, mutta siis eikö tämmöisen suomalaisen nöyristelykulttuurin tottuneena on kuitenkin vähän hankala markkinoida itseään? On. Se on vähän noloa. Onhan se vähän noloa, joo. Miten sä pääsit sen häpeä yli? Tai miten sä teit sen? Oletko sä siellä, oh my god, yeah, it's great, yeah, hi. Ei, kun mä en nimenomaan ollut. Siis mulle kaikki kaverit aina sanoi, että heidät, älä noin nöyrä. Että me oltiin jossain bailuissa ja siellä oli joku julkkisseisoskeli, kelle mä olin joskus tehnyt jotain. Niin sit kaveri oli aina, että no mie nyt sanoa, että sä oot tehnyt. Mä et, en mä viitti, mä pyörittelin peukaloit siellä. Sitten, että pitää olla rohkea ja mennä esittelemään ja sanoa, mutta ei se ollut se mun juttu. En mä jotenkin, vaikka mä oonkin ulospäin suuntautunut, niin en mä ole sillä, että mä menen tökkään, että hei, tiedätkö kuka mä oon, että mä oon tehnyt ton sun vaatteen. Mutta siis se, miten hän siis oikeasti tapahtuu, niiden stylistithan näkee siis meidän luomuksia siellä ympäri rinsäkaupoissa sun muualla ja muiden julkisten päällä. Ja sitten ne on silleen yleensä sanoo, että hei, tossa olisi makea sulle. Että. Siis se on tosi oleellista vaan, koska tämä on tämmöistä näkyvyysbisnestä, että vaatteiden täytyy näkyä. Mertsä esimerkiksi sait Adam Lambertin päälle semmoisen korun. Niin kuin kasvokoru. Mikä koru se on, kun mä näin sen kuvan, mä oikein tiedän mikä se on, kun sille on mulla kategoria aivoissa. Se on ehkä kasvokoru sille ehkä kaikista niin kuin paras sana. Semmoinen koru, joka laitetaan kasvoille, joka sit jollain tavalla ei nyt korosta, mutta tuo jotain lisäpotkua siihen pieneen pärstäkuvaan. Se lähti itse asiassa idea siitä, että koska mä tein aika paljon beauty-kuvia kanssa, niin kuin, tai siis työskentelin kuvauksissa ja niin kuin beautykuvissa se kuva on aina silleen niin kuin hartiasta, niin kuin hartiat maksimissaan näkyy, että miten se mielenkiinto saadaan semmoisiin kuviin keskitettyä,
Ja yleensä se, niin kuin, mikä siitä näkyy, on joku hartia tai jotain, niin mä halusin jotain vielä keskeisempää, että se on joku kaulassa tai sitten kasvoilla tai hiuksissa. Niin sitten tuli tämä kasvokorokonsepti. Semmoinen kauhean käytännöllinen semmoinen kasvokoro. No ei, mutta artisti. Siinä voi myös peittää, jos on jotain peitettävää. Aivan paha akne. Niin. Ei. Mutta siis se on ehkä silleen niin kuin, mun mallistotkin koostuu yleensä semmoinen ready to wearista, joka on niin kuin helpompi niin kuin kuluttajalle käyttää. Ja sitten on nämä artistivaatteet, johon se kasvokorokin kuuluu ja myös niin kuin kuvausvaatteiksi. Ja sitten on nämä couture pieces, jotka on mulle taideteoksia. Niinpä. Et se on mulle tosi tärkeet, niinku, että siellä on välissä vähän semmosia ei-käytännöllisiä vaatteita tai vaatekappaleita, jotka on vaan niinku, luo sitä imagoa ja sitä kuvaa. Mä tiedän, että latteus kuullaan aina, kun Suomessa puhutaan muodista, mutta kun se vaan on niin, että suomalaiset rakastaa hemmetin käytännöllisiä vaatteita. Siis se vaan on, jos menee niin kuin ihan minne vaan, niin kuin anteeksi vaan taas, mä oon tosi pahoillani, niin mä oon itse Oulusta kotoisin, mutta jos menee niin kuin, säkin, mä tiedän, mutta jos menee jonnekin pääkaupunkiseudun ulkopuolelle, niin kyllähän esimerkiksi yli 40-vuotiaat naiset alkaa pukeutua niin kuin lesbot. Siis mä tunnen muutaman hyvin pukeutuvan lesbon. Niin mäkin tunnen, se on totta, mutta siis niin kuin silleen niin kuin kliseiset lesbot, että niillä on niin kuin teepaidat päällä ja teepaidat päällä. Niin, no sulla on hieno. Miksi me ollaan niin käytännöllinen kansa? Se on, mä uskon, että se jollain tavalla myös liittyy siihen perussuomalaiseen ajatus, tai siihen nöyristelyyn, että ei uskalla tuoda itseään, niin kuin, mikä tämä individual, tämä itseään persoonaa yksilönä esille, vaan halutaan olla enemmän, että uskalletaan vai joku toinenkin uskaltaa. Ja se on, niin kuin, periaatteessa mun mallistoissa on myös tosi paljon se, että mä haluan luoda just sen, niin kuin, se on se kolminaisuus, että sieltä löytyy niin kuin eri asteisille ihmisille eri rohkeusasteita näissä puvuissa. Niin aivan, tässä on nyt esimerkiksi kolme pukua studiossa ja sanotaan, että tässä on eri rohkeusasteita. Niin, täällä on ehkä tämä casual wear. Ja casual wear on tämä musta tässä vasemmalla puolella näin. Siellä on sellainen villatakki, jossa on sit irrotettavat hihat. Ja niin tämä voi laittaa vaikka business-palaverin päälle. Niin. Tai sitten jos hän haluaa ottaa hihat pois, jos haluaa olla jossain juhlavampi ja sitten joku maksimekko alle, niin siitä tulee heti juhlavampi. Tai sitten jos haluaa ulkona vähän syksyisessä tai keväisessä Helsingissä kävellä, niin toi on ihan menevä vaate myös siihen. Mutta tämä toinen taas sitten on tästä vähän sun vieressä, kerro tästä. Se vaatii taas ehkä sitten enemmän just sitä rohkeutta pukeutumiseen, joka mun mielestä on myös hyvin kiehtomaan silleen. Mutta toihan vaatii ihan älyttömästi, siis sulla ei saa olla vatsamakkaroita eikä synnytysarpia eikä mitään. Että synnytysarpia saa varmaan olla, koska siitä ei nyt kauheasti ne jää sinne piiloon. Jääkö ne piiloon sinne? Joo. Mutta alushousut varmaan kanssa laittaa jalkaa. Niin, se on totta. Tai stringit korviin. Niin, aivan, sekin on. Mutta tällaisia ei kauheasti tule Mikkeli ABC:llä vastaan. No ei tuleeko? Siis ei sitä tiedä. Niin. Ehkä ei aina välttämättä kannata miettiä pelkästään sitä Suomea. Mullakin on vähän sit niinku joku Oscar-gaala tai joku muu ollut mielessä ehkä, kun mä oon tehnyt tätä mekkoa tai jotain ihan muuta mielessä. Mutta niinpä. Ja siis tääkin on vähän tämmöstä niin kuin itsestäänselvää läppää multa, että ollaan silleen, että suomalaiset on semmosia, suomalaiset on tämmösiä. Pilkataan Suomea ja kehutaan muita, mutta itse asiassa suomalaiset pukeutuu aika jännästi. Siis eihän me ainakaan olla sellaisia niin kuin ruotsalaiset, jotka kaikki pukeutuu tismalleen samalla tavalla. Kaikilla miehillä on vaaleanpunainen tai vaaleansininen kauluspaita. Niin, jos se on sillä kesänä muotia. Ja niin. Sitten seuraavana kesänä se, niin välillä siellä on liian isot kaula-aukot, välillä on varmaan liian tiukat. Ja ihan varmasti ensi kesänä on semmoista Kalevi Sorsa, leveät kravatit, koska nyt on ollut niin pitkään kapea. Mutta niin kuin, mistä se johtuu, että siellä on kaikilla aina se sama? Niin, toi on hyvä kysymys. Mun mielestä toi on ihan sama, missä maassa sä oot, jos kaikilla on sama, niin kuin jos Suomessa nämä ja tietyt naiset pukeutuu samalla tavalla. Musta se on vaan siitä kiinni, että ihmiset ei uskalla erottua, koska ne pelkää sitä kritisointia. Että joku naapuri Jaska sanoi, että kato mitä tuolla on päällä, jos sillä on eri paita kuin sulla. Niin mun mielestä se on pelkästään siitä kiinni. Ja se menee ihan täysin omaan itsetuntoon. Niin kuin, että, ja siihen, että haluatko sä niin oikeasti näyttää siltä, kun sä oikeasti haluaisit näyttää, vai näytätkö sä vaan sen takia siltä, kun kaikki muutkin näyttää. Aivan. Mutta esimerkiksi mä oon itse kanssa Oulusta, niin kuin Mert kotoisin, ja en mä välttämättä olisi uskaltanut pukeutua ala-asteella tollasin vaatteisiin kuin sulla, mutta en mä ois kyllä uskaltanut pukeutua tällaisinkaan vaatteisiin, niin, koska mä vihdyn nykään tämmöisissä. Mihin sä pukeuduit sä? Varmaan niin kuin tismalleen samanlaisiin kuin kaikki muutkin, niin. Ainakin levikset piti olla, sen mä muistan. Mut miten sulla siis, kun sä olit siellä kuitenkin kiinnostunut kauneudesta, niin minkälaista sulla oli koulussa? No, mun kauneushan ei ole koskaan, tai tämä mun niin kuin silmä kauneudelle ei koskaan ole ollut ihan niin valmis, mitä se tällä hetkellä on. Et se on niin kuin kehittynyt pikkuhiljaa. Et aina siihen on ollut se mielenkiinto, mutta kyllä mäkin pukeudun johonkin
tyyli Leviksen farkkuihin tai Mikmäkin farkkuihin. Mulla on joku T-paita ja joku H&M:stä ostettu joku akryylineulos. Mutta se, millä mä lähdin etsiin sitä niin kuin omaa itseäni, oli, mä lähdin ekan provosoimaan ehkä hiusten värillä. Että mä lähdin väriä mun hiuksia pinkiksi, vihreäksi, siniseksi ja sen jälkeen tuli oikeastaan kaikki muu siihen, että silloin ei ollut ehkä niin paljon resursseja pukeutumiseen. Mutta se, että jostain mä halusin kuitenkin tuoda sen, niin kuin sen erottautumisen siihen. Missä vaiheessa tapahtuu se, että ei enää välitä mitään, mitä muuta ajattelee? Se on ehkä naps. Mun kohdalla ainakin se, että jossain vaiheessa mä vaan huomasin, että tein mä mitä tahansa, niin se aina jostain tuli silleen niin kuin tyttö tai homo tai jotain tämmöistä. Niin sit jossain vaiheessa vaan niin kuin, että ihan sama. Et mä elän itselleni ja se on se mun juttu, mitä mä teen. Ja se, että niin kuin, me itse asiassa puhuttiin aikaisemmin just se, että se kaikki lähtee sisältä, että sun pitää tehdä itselle se ennen kaikkea, ennen kuin sä teet sen muille. Ja se on tosi tärkeää. Mä uskon myös siihen tässä bisneksessä, että sen pitää niin kun näkyä se näkyy siinä sun työssä niin kauan, kun sä teet sitä täydestä sydämestä, etkä vaan sille, että no totta kai niin kun kaupallisuutta joskus pitää miettiä tuommoista, jos sä haluat joskus tehdä niin kun rahaa sillä, mutta se, että niin kun ei aina ajattele sitä, että no mitä tuolla kaupassa on ja mitäs mun pitäisi tehdä siihen rinnalle, että niin kun se myy, vaan mulla taas se lähtee täysin siitä, mikä on mun intuitio siihen niin kun vaatteeseen, mitä muotoja mä haluan tuoda siihen niin, ja mikä on se Steve inspiraatio. Jobs kun keksi tämän, tai itse keksin sitä. Mutta siis kuitenkin, kun ne keksitään, niin eihän ihmisillä ollut valmiina sitä kategoriaa päässä, että haluamme tollaisen, vaan se niin kuin piti luoda jollain intuitiolla. Mutta siis tässä on kiviä. Se on ametistikristalli. Okei, puhutaan tästä lisää katkon jälkeen, mutta täällä on jotain käsittämättömiä voimia, joista mä en ymmärrä mitään. Mutta siitä lisää kohta. Hyvää iltaa ja tervetuloa takaisin. Mä oon tämmönen tylsä insinööriaivo. Mun on hirveän hankala ymmärtää mitään yliluonnollista tai mitään energiaa tai muuta, mutta mä koitan hengistyä ja parantua tässä ohjelmassa. Hyvä! Hei hei, Heidi on tullut siis mukana, niin mitä nämä kivet on? Ne on kristalleja ja siis niitähän maahan koostuu noista kristalleista. Joo. Ja niissä on parantavia energioita, joita on käytetty siis yli 5000 vuotta jo ihmiskehon parantamiseen ja mikä se sana on, tasapainoittamiseen. Ja itämäinen lääketiede on käyttänyt varsinkin näitä. Ja siis nämä on niin sanotusti chakrakoruja. Mulla on tässä pöydällä, mä tiedän voiko näihin ottaa lähikuvaa. Joo. Niin, niin sanotusti chakrakoruja, koska jokaisella chakralla on oma kivi. Siis sanot, että jos tommoisen laittaa käteen, niin sillä on jotain terveysvaikutusta. Ilman muuta, se riippuu mitä sä haluat sieltä. Mulla on heitä sulle lahja, mä oon noihin. Ah. Okei. Okay. Tää on lapislatsuli, tällainen sininen kivi. Eikö tää sininen kivi estä kaljuntumista? Tää hidastaa. No se ei, mutta tää kyllä hidastaa. Okei. Okay. Sä voit tällaisenkin ottaa. Saanko? Joo. Mut se sininen kivi, sen takia mä ottaa tän? Saat. Oikeesti? Mut avaa se. Okei. Okay. Mut siis tää oikeesti ehkä se siis... Se lisää hiusten kasvua. Oikeesti? Nyt me testataan tätä loppukevää, että miten tää toimii. Joo. Pidän tätä kädessä. Mut mä selitän tosta lapislatsusta. Sen takia mä ajattelin sua sillä, koska se on kurkkushakran ja otsashakran kivi. Ja se on ihmisille, jotka... Et sä saa sitä käteen. Mä voin auttaa sua. No, okay. Jotka saa, joilla on niinku tällainen puheammatti. Okay. Jotka tarvii niinku apua kommunikoimiseen tai muutenkin niinku itsensä ilmaisuun. Sen takia mä ajattelin sua sillä. Ootko sitä mieltä, että mä tarvin apua itsen ilmaisuun? No en! Mä sillä mä ajattelin, että sä voit niinku boostata sitä. Niinpä. Sitten mulla on tässä Mertille tällainen... Niin, sanoa. Kerro vaan, mitä Mertillä niin on. Mert saa tällaisen ametistin ja tää on, oh, wow. Tää on otsashakran ja kruunushakran kivi. Ja se on, nää on sellaisia chakroja, jotka niinku auttaa inspiroimisessa ja mielikuvituksessa ja tällaisessa. Niin sit mä ajattelin, että en tarkoita, etteikö sulla siitä ei ois. Onks näin se, että mä tarvitsen lisää mielikuvitusta? Mulla oli etinoinen naismainen kommentti, silleen niinku kliseinen, että tarkoitat sä, että mulla ei oo sitä? Sanoit sen. Siis kerro vielä, niin sori, tää on niinku, me ollaan täällä Junttilassa ja me ollaan niinku, meillä ei ole kauheasti niinku tämmöstä kunnon niinku starameininki niinku siellä losissa, niin kerro vähän, että minkälaisen starat on oikeesti. Siis... No se vähän riippuu starasta. Jotkut on sellaisia hirveän kivoja oikeesti ja herkkäsiä. Kuten kuka? No Paris Hilton on kauhean kiva. Okei, mikä ne Paris Hilton on? No se on sellainen, vähän sellainen
naapurin tyttömäinen. Okei. Okay. Siis niinku sillä niinku privaatisti, en mä nyt mikä sen bestis on, mutta siis sillä tavalla, että kun sitä on tavannut muutaman kerran niinku ei yleisön edessä ja muuta, niin on hirveän kohteliasta sellainen. Onko se sitten roolia se semmonen niinku seksi kuningatar? On. Onhan se itsekin sanonut, että sillä on sellainen vauva ääni, kun se tiedätkö, on julkisuudessa, mutta muuten, eihän se muuten sillä lailla puhu. No. Painotan, en ole hänen paras ystävänsä. No mites, kuka on oikein semmonen, anteeksi ranskani, niin tämmönen pissapää, kusipää? Sano nyt. En mä tiedä, siis ei mulle ole kyllä kukaan ollut mikään pissipää. Okei, okay. Miten sä osaat lähestyä niitä oikein? Olemalla vaan oma itteni kai. En mä tiedä, onko siinä mitään muuta. Varmasti täytyy lopettaa pian, mutta kertotko tähän vielä, että siis kelle haluaisit tehdä vaatteet, jos no. saisit? Tämä on jotenkin tämmöinen myös hyvin kliseinen, mutta ehkä Lady Gaga on tämmöinen ja Beyoncé on. Aha. Lady Gaga on ollut pekonistakin joskus puku. Joo, tämä on tämä seuraavaksi, mä teen kurkkupuvun, tämmöinen vegaaniversion. Okei, okay. mutta siis miten se on tuossa, kun aina pitää mennä överiksi? Kun, no mä tiedän, että tämä on ihan superklisee, mutta välillä kun ne ei enää ole niin kuin, tavallaan nättejä. Mutta mikä siinä on se pointti? Esimerkiksi siinä tarkoitan esimerkiksi pekonipuvussa. Siinä on ehkä se niin kuin shokkiarvo oli enemmänkin se, että se ei ollut ehkä enää se, niin kuin, no olihan se totta kai visuaalinen puku, mutta se tosi paljon spekuleiti, että se ei varmaan ole oikea, kunnes se sitten niin kuin itse asiassa mä kuulin henkilöt, joka on ommellut sen lihakimpaleen sen Gagan päähän, että se loppuilasta se sitten niin kuin alkoi myös haisemaan aika pahalta. Ja se oli oikeeta ja sitten niin kuin se alkoi tippumaan sitä lihanestettä ja sitten kun hän halasi tätä Sherryä, niin Sherryllä oli joku lateksipuku, niin jäi nämä pekonit tähän kiinni. Se on enemmänkin se, että niin kuin halutaan herättää keskustelua. Mm. Ja maailmassa on niin paljon asioita, jotka on, paha, on niin paljon pahaa, mutta on niin paljon hyvää, että ihmiset haluaa ehkä enemmän tuoda semmoista niin kuin puheenaihetta, ei silleen niin kuin poliitikkomielellä sanotaan, niin kuin puhutaan asioita niin kuin ne on, vaan herättää, istuttaa se niin kuin, puheenaihe niihin ihmisiin, ja. Että he tajuvat sen itse. Siis nyt on alkanut siis iso tieteellinen koe. Mulla on kädessäni tämmöinen kivi, joka ehkäisee kaljuuntumista. Aiomme testata tämän. Auttaa hiusten kasvua. Auttaa hiusten kasvua. Minä näytän Lenny Kravitzilta 25. päivä toukokuuta, kun tulee kevään viimeinen jakso. Me seuraamme tätä. Kiitos vieraille. Huomenna muun muassa Mari Perankoski. Nähdään silloin. Ja tämä show uusintana 2230 Voisella. Kiitos. Kiitos.